Sementin valmistus vastaa noin 8% globaaleista ilmastopäästöistä. Sementin valmistukseen tarvii kalkkia. Se on olennainen osa sitä prosessia ja se kalkin poltto tapahtuu tällä hetkellä fossiilisilla polttoaineilla. Sen lisäksi siitä kalkin poltosta itsestään vapautuu hiilidioksidia. VTT:llä on kehitetty sähköistetty rumpu-uuni. Sillä päästään niin korkeisiin lämpötiloihin, että kalkin poltto on mahdollista. Se on ilmatiivis, jolloin sieltä vapautuva CO2 voidaan ottaa talteen ja hyötykäyttää myöhemmin. Sen lisäksi, koska se on sähköistetty, niin sillä vältetään näiden fossiilisten polttoaineiden käytöstä aiheutuvat ilmastovaikutukset. Mikään tutkimuksessa ei onnistu heittämällä. Me ollaan epäonnistumisbisneksessä. Kyllä se onnistuminen tuli ensimmäisen kerran silloin, kun ensimmäiset koeajot oikeastaan aika onnistuneesti saatiin päätökseen. Seuraavaksi me halutaan lähteä yhdessä meidän partnereiden kanssa demonstroimaan tätä teollisessa kokoluokassa ja teollisessa ympäristössä. Mahtavaa on se mahdollinen vaikutus, eli tarvitaan ratkaisuja, koska maailma tarvitsee sementtiä. Tällä pystytään pureutumaan niin massiiviseen määrään päästöjä, jos teknologia sitten teollisessa kokoluokassa todistetaan toimivaksi ja onnistutaan skaalaamaan. Ainakin osa maailmasta pelastuu tällä.